Joo, nyt ollaan menossa Mehiläispesille. Nyt on 7.3.2023. Ja käydään tarkistaa, ettei Mehiläispesissä ole reikiä. Tai sitten, ettei siellä ole muita ongelmia. Annetaan myös oksaalihapposumutus sinne pesille. Tästä on varmaan lyhin matka. Mä en tiedä, jäähän sun kiittähän, mutta kokeillaan. Pääseks sä ulos tai jätetään auto tähän vilkku päälle. Ja sitten ihan sama kuin tossa äsken. Niin. No niin. Onneksi on ovi auki. Joo, eli tää onkin sellainen reitti, että täällä harvoin kuka käy kuin koiraulkoiluttajat tälleen. Nyt me ollaan Malminkartano Hedelmät puutarhan pikkuovella. Täällä on selkeästi käynyt kyllä koiraulkoiluttajat. Ja se on ihan hyvä. Tänne on tamppautunut tällainen pieni polku, niin ei tarvi ihan umpihangessa mennä. Ai vitsi. Ei tarvii enää kuin odottaa, kun vähän reilu kuukausi, niin täällä on todella alkaa olla jo kaunista. Tai en mä tiedä, sulamista ainakin reilusti tapahtunut. Siitä oikeastaan 2 kuukautta. Sitten täällä alkaa olla jo kukkaa, kukkameri valloillaan. Ja mehiläiset pörisee kukissa. Ai että, kyllä on hieno ilma. Mahtava keli. Herkällä tatsilla, rumpusatsilla. Jaksaa. Herranen aika. Jaha. Vähän pienemmäksi. Nyt lähtee nää. Kyllä lähtee. Eli oksaalihapposumutus. Eli nyt ollaan Malminkartano hedelmäpuutarhassa ja käydään antaa oksaalihapposumutus pesille tällaisella oksaalihapposumuttimella. Eli se on mehiläisen omaa sellaista Varroa Destructor punkkia vastaan. Tässä vähän ottaa henkeä, kun tänne ei pääse mihinkään hirveän lähelle ja joutuu hangessa kävelemään. Tämä laite toimii siten, että tässä on tällainen pieni kaasupullo, joka lämmittää tällaisen kierukan. Sitten täällä on sellaiset sähköpumput, jotka pumppaa siihen kierukkaan alkoholi oksaalihapponesteen. Eli tollanen ihan pikku
suhaus riittää. Joka pesi vähän. Siihen meni vähän enemmän. Morjesta! Mitä kuuluu, mehiläiset? Tässä on teille vähän pientä savua. Tää pesä oli todella hyvä viime kesänä. No, mihin suuntaan tää katkee? Ei mene liikaa. Tätä ei kannata liikaa laittaa, ettei mehiläiset vaihda hiippakuntaa. Tää on todella tehokas laite. Sammuko tää? Tää on hyvä, jos se ite muistaa, onko käynyt, niin näkee näistä jäljistä. Näkee jalanjäljistä, että missä on käynyt. Hetkinen. Täällä on tällä puolella rööri. Tässä joutuu nyt vähän niin kuin mehiläisen hoitaa, lentää kukasta kukkaa. Tämähän me kuvattiin viime vuonna, kun se oli toi viereen, siihen striimiin. Nyt tulee noin. Ai niin, noin vielä. Kato, hyvin pöhi vielä tulee höyryä tosta toisesta.
Ei hitto. Täällä on käynyt vähän linnut koputtelemassa. Talitintit. Oli vika. No niin. Täällä ei ollutkaan reikiä näissä pesissä. Let's go. Joo, kuvaaksä vielä? Joo, siis tosiaan niin mä viitit noita pesiä availla turhan takia monestakin eri syystä. Eli kun ne on talvipallossa, niin tässä vaikutti siltä, että noi linnut on käynyt kiusaamassa vähän. Eli siinä oli paljon tiaisen jälkiä maassa ja se tarkoittaa sitä, että ne on saattanut olla vähän niinku, ettei käy sitä, että kun mä otan katon auki, että ne mehiläiset sitten vilustuu sen takia tässä ihan loppumetreillä. Niin jätän noin nyt ihan suosiolla avaamatta. Tänne joutuu tulee kuitenkin tässä kuukauden sisään varmasti. Tää ilma ei oikein suosiollinen. Suosiollinen tällainen pakkanen. Avata siis niitä pesiä. Moro, moro! Miltäs meno maistuu osallistuja?